Nyt ollaan Finnmaster T8, mikä on Finnmasterin uusin tämmönen iso daycruiseri, joka aloittaa oikeastaan uuden aikakauden Finnmaster-mallistossa. Muotokieli on entistä terävämpää ja särmikkäämpää, ja tää vene on stylattu aika hienoksi. Tässä T8 on muutama tämmöstä superjahtityylistä glamouria tuovaa yksityiskohtaa. Muun muassa nämä poikkeuksellisen nätisti toteutetut ohjaamon penkit, mitkä on teetetty vaan pelkästään, suunniteltu ja teetetty pelkästään tätä mallia varten. Pari muuta detaljia. Ihan asiallinen, hyvin säädettävä ohjaamo, penkit, korkeussäädettävät, etäisyyssäädettävät, ratti, tilttitoiminto, kyynärnoja, kaasukahvalle, kaasukädelle hyvä kyynärnoja täällä. Sen lisäksi, että meillä on plotterin paikka tässä koelaudassa, niin tämä on ensimmäisiä veneitä, missä löytyy koelaudasta tämmöinen integroitu iPad-teline. Tässä nyt on tämmöinen dummy iPad käytössä tässä mallissa, mutta idea tulenee selväksi. Täällä sisällä kajutassa niin T8 tarjoaa oikeastaan paljon enempää kuin mitä ulkonäkö lupaa, sillä tää alkaa olla hyvin lähellä jo sportcruiserien tai matkaveneiden luokkaa tää kajutan tilantarjonta. Toteutettu iso kiinteä pari vuoden keulassa, sen lisäksi tuonne avotila alle työntyy vielä pistopunkka kahden hengelle. Ehkä se suuri juttu kuitenkin on, että meillä on tässä täysin toimiva erillinen WC-tila. Yksi tämän veneen tavoitteita kuvaava yksityiskohta on varmasti tuo avotilan pöytä, mikä on lisävarusteena saatavina sähköisellä jalalla toimivaksi. Pöytä sinällään on varsin näppärä. Täällä on hyvä pitää kiinni veneestä liikkuessa. Juomatelineet integroitu pöytää, taittuu myös isommaksi. Ihan tyylikäs sähkötoiminen toteutus. Nyt sitten vaan pöytälevy auki ja täytepala patjaa tuolta kajuutasta tähän päälle, niin meillä on yhtenäinen aurinkotaso tässä. Tämmöisessä isossa daycruiserissa iso, mukava avotila on tietysti kaiken A ja O, ja se toteutuu aika pitkälti tässä T8 hyvin. Tarvittaessa tämä on katettavissa isolla korkealla ajokuomulla. Tässä T8 tapauksessa se kuomu taittuu kokonaisuudessaan tuonne peräpenkin alle. Aika siististi piiloon. Sen myötä sinne peräpenkin alle jää ehkä vähän normaalia, totuttuu vähemmän säilytystilaa, mutta tässä peräpenkin etureunassa on aika näppärä tämmöinen pikkuinen lokero, eli ei tarvitse koko penkkiä nostella aina ylös,